juontaa pääsee nyt irti. Nyt ei oo sääntöä enää. Trolli ankkaa ja kukka. Ei kato, kun ei ne etentit ei säästä, niin meni tämän etentiä. No tulihan se sieltä, saatana! Käy, käy. Jaksaa taas vetää humppia. En mä vedä humppia, mä vaan avaan tää. Joku hyvä. No nyt käy! Vittu, nyt tulee muuten. Nyt tulee oikeesti. 200+200 deposit. Ja... siellä odottaa hunttikimppa nyt tota. Täällä, siellä on 888, on tällä hetkellä Juha 88, joku 86, vai Keijo 86, vai mikä vitu Eemeli 77 se oli, mutta täällä on siis tämmönen huntti sitten, vedetään hukka-VLTM-systeemillä taas, eli te muistatte tän, että tällä arvotaan, ja nyt valitettavasti on sieltä Kiinoja osunut, Kiinaa ei oteta sitten tota, tosta noin, katsokaa ja ihmetelkää, nyt vittu naukuu. Kolme! Vittu kun olis antanut 4, olis vähän... jaha, GG! Tulikohan oikeesti vittu maksimit? Nonni, tulikohan oikeesti maksimit vittu? Nyt sitten, saatana. Äänet. Mitä vittua? Oliko siellä joku trollaus, että mä saan ne 3? No huhhuh. Nyt 4, naps. Ja käy! Ja käy! Ja vittu, että heilahti! Paljon tää on? Taas törähtää vähän. No joo, otetaan. Anna 5. Jaa, lupa ottaa reikikkeli. Ai vittu, ja reikikkeli. Ja 3 ja reikikkeli. Tää on muuten iso. Tää voi olla iso. Nyt voisi olla muuten iso. Nyt vois naukua, nyt vois naukua, nyt vois naukua, pojat. Bing-a-bong, bing-a-bong, bing-a. Pamauta se 5. Mitä, onko toinen reikikkeli? Uhuh. No käy, no käy, no käy, no käy, no käy. Käy, käy, käy. Käy 4 000. No käy. Ihan okosti, ihan okosti. Räpsin enemmän kuin jätkiä, saatana, on tossa viimeksi, niin... ei ihan tullut tyhjä ponari, mutta semmonen 10 000 on ihan sulava välillä, kato. Ei aina mitään vitun 6 000, kato. Toinen valittaa, mutta on tässä vaakeria tässä ponarissa aika paljon vielä tuuheasti jäljellä. Tota, ei tää nyt ihan vielä ole tässä tää homma. Ihan jees, ihan jees. Mut kerran 5. Anna 5 niitä. Nyt. Ai vittu. Taas 3. Se voi antaa 5 noita saatana korppikotkia. Anna 5 korppikotkaa nyt. Jaa, ai reikikkeli vai? No. Ja 4! Ja paukahti! Tokan kerran 4 jo. Ja 4 korppikotkaa. Vittu kun se antas toppiis. No on tääkin hyvä. Ei tässä niinku valitus. Ei tässä valitus. Paljonko? 7 keijoo. No, kuuluuko reikikkeli vielä tohon perään? Ei se näkee. No se, oisko tää tuplaushommia? Vähän himottais kyllä 7. Ai ei sitä voinut tuplata. Ei voinut 7 kiloa tuplata, voi helvetti. Mikä homma? Nyt on vittu! Ihan sairasta meno, ihan vittu, aivan höyrypää veturi meno.